No niin, siinä on se kieleke. Edelleenkin mä katson tästä näin, niin pystyy suoraan alaveivasta. Ja menen todellakin. Wow. Vakailla käsillä. Voin ottaa kuva, kun lähdetään tästä kohtaa. Kaveri on kesämiehenä ilman paikkaa. Meillä on tulla lähemmäksi katsoa aurinko, niin puskettuu nopeammin. Kyllä. Herran Jumala. Täällä kun todennäköisesti tykkäsi jotakuta takapäin, niin kiljaisuus on takuu varmaan. Mutta se on vaan huono idea siinäkin, että se voisi periaatteessa rätkähtää sitten väärään suuntaan. Joo, ja voi tulla melkoinen korvatillikka kyllä palkinnon. Kato missä toi on tuon reunalla noin. Vaikka nyt tässä miljoona en menisi.